pois. Talo oli se, minne kannatti mennä. Joo, se oli se. Mene tohon! Mene tohon! Ei tohon! Ei tohon! Ei tohon! Mene pois! Mene pois! Click to continue. Tän pitää tässä paussi. Sitä pystyy kovasti kyllä egoilemaan, että eihän tämmönen peli pelota ketään, mutta tietysti tää on vähän ahdistava kieltämättä. Vähän kieltämättä pelottaa. Hyvin rajoittunut näkökenttä. Aita. Ui saatana. Mä en oo kattonut näitä pelivideoita tarpeeksi. Mä tiedän sitten, mitä kaikkea tätä kuuluu tulla vastaan. Eli auto. Slender. Niin ne voi sanoa, että kyllä se Slenderi aika epeli on tulla metässä pompimme, mutta kyllä minä vaan on kovempi epeli pomppimaan metässä. No ahdistavan lähellä tuolla. No 180 asteen käännökset ei tunnu kivalta. Tuo tuoli pelästytti kyllä meidät pahimman kerran. Isähtää jännä kakka pöksi. Ala! Ei minne, minne, missä päin? Missä päin se on? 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 Missä se on? Missä se on? Missä se on? Missä se on? Panu helvetti. Panu helvetti. Panu helvetti. Panu helvetti. Helvosti. Kuuluuko tuo kiljahdus minun nenästä niin vai tätä pelissä? Mikä tää? Mikä tää? Tunneli. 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 Mitä mä sanoin itelle niistä ympärikääntymisistä? Ei oo hyvä idea se. Huhhuh. Eikä näe muuten oikeastaan mitään. Että.